No niin, oikein hyvää iltaa taas pilkin ystäville ja muuten vaan kalastajille. Me jatketaan tää perävikuppia ja eka mappi voitettiin. Aika niinku, no, voitettiin kuitenkin, mutta tuntuu, että eroa ei ole kovin paljon, kun toi on niinku perissä grammoissa. Pisteet jaettu, tuo ei ole kovin iso tuo ero. Nyt on viisi suurinta kalaa, niin tässä voi sitten repsahtaa se ero sitten. Eli tuo tavallaan eka mappiin tulos on aika niinku mitätön periaatteessa, mutta katsotaan. Nyt pitäisi niinku isoja kaloja saada jostain. En oikeastaan niinku tiedä sitten, mihin nyt kannattaisi lähteä. Menisikö tuossa saman paikan kuin viimeksi vai ottaisiko eri paikan? Meidän päätyä siihen saareen taas. Tämä perusvarma täällä. Tässä on aika paljon isoja kaloja aina ympärillä ollut. Mä luotan siihen, että nyt tässä on iso kala paikalla sitten. Ja nyt tarvittaisi viisi. Ei nyt isoja tarvitse tulla, mutta semmosia niinku vaikka 500 gramman kaloja 5. Ja just 2,5 kiloa, 2500 pistettä, se on tosi kovaa. Jos semmosen tuloksen saisi, ei se 2 tonniakin. Laitetaan tavoitteeksi 2 tonnia, joo. Usko, että nyt niinku siihen pystyn kuitenkin. No niin, katsotaanpa nyt sitten, onko kalat syönnillään. Mentiin vähän eri paikka kuin viimeksi. Jaa, ihan tyhjäkö tämä nyt on. Mä oon odotin heti, olisiko tarttunut kalaa kiinni. Ja se, että aika ei kuitenkaan ole silleen loputtomia. No sieltä nyt tuli iso tärppi, mutta pieni kala, voi perhanaa. Kiiski vielä. Voitteko uskoa? Haluuttaa isoja, niin saadaan kiiski. Joka on nyt tarttavan järven tyyliin pieni kala, niin mitä voi olla. Nyt oli taas kala kiinni ja nyt on isompi vähän. Okei, tuo on niinku, no pienihan tuokin kyllä, mutta tuommoinen hätätulos, pohjatulos niin sanotusti. Ja sieltä. No samankoinen kala tulee. Nyt tää on vähän isompi oli jopa. No niin, paranee. Täällä nämä tuloksetkin taas. Ollaan näköjään hyvin johossa jo heti alussa. Mitä nyt toivon, niin se säyne, mikä tuli viimeksi, saisi tulla nytkin. Se melkein kiloinen säyne tuli silloin. No, samankoinen ahven taas paranee. Nyt on kohta niinku tulos tavallaan, tää on 5 lajia. Tai ei lajia kuin kallaa. Ja sieltä hyvä tarppi, mutta kala on taas. Saa 50. No, 146. Mä katson heille. Ja sieltä nyt tuli hyvä tarppi. Eikö niin pieni kala taas? Se on ahven, kun ottaa niin kovasti kiinni. Ja luulen, että on joku hauki tai iso kala. Ja muutenkin tämmönen vapaakin on tämmönen sen tämän tyyppinen, että se on semmonen kevyt tuo avanpää tuossa. Hämää vähän kyllä. Mutta tuo viimeinen syötti, mikä tuolla tuo surveisen toukka on. Surviainen mato ei se toukka. No toukka se myös on. Nyt saatiin kiiski, nyt pitäisi niinku... Tätä nyt vaihtaa tämä kärpäsen toukka tästä ottaa tasuri, mutta nyt päädytään tähän toukkaan. Niin saadaan jotain kaloja ees. Ei hittu, nyt ollaan toinen. Miten mummo on kädessä? Joo, nyt aika lisää, time out. Nyt on hätää, nyt on tosi hätää.
Miten hitossa tuo mummo on kädessä? Ja ollaan oikeasti ihan just puolivälissä. Täällä löytyy hyvä Paavokki hengittää aika pahasti niskaan myös. Muut on sitten vähän jäljessä, mutta ei nyt tämä hyvälle näytä. Ja mummo veti ottaa mörköjä ylös. No sieltä. Tai ei tämänkään iso kala oo. Saman kosta ahventa paljon alle 100 grammanen. Ai. Nyt se 2000 piste, eli 2 kilon määrä nyt naurattaa kyllä. Nyt on illan isoin. Joo, sitä joku 30 grammaa parannettiin tulosta. Tulos saatetaan niinku... Tää lähes jotakin kärkeä, mutta tulee vielä kärkeen päästy. No nyt tällä päästään just tästä kärkeen ehkä. No niin. Joo, tuo paranti meidän tulosta. Nyt ollaan mummon kanssa aikalailla tasoissa, eli se on parantanut. Tämä on niinku näistä mapeista tai näistä pelin muodossa, tämä on niinku se tavallaan se, missä voidaan pieni se ero. Tämä voi nyt muissa kirjoja, mutta tässä voi pieni joku enemmän minun mielestä. Nyt on vaihettava tuo matoinen, kun se on niin kulunut jo. Ja sieltä ei. Mitä hittoa, mä oon viidentenä. Nyt on muuten katastrofi tässä tulossa. Nyt on paha tilanne. Muut kiskoo. Valtavaa mörkkyä. Meillä kiskoo tuossa sammakoita. Ollaan viidentenä. Ja Fleetari noussut kärkkeen. Mitä se on repinyt Fleetarilta ylös? Siinä on mummo eillä ja sitten mä en tiedä mikä tuo Paavo edes on. Kyösti on vissiin kukaan sekkään, oliko se tuo... Joku ukko, se mä et muista kukaan se oli. Nyt sitten tavallaan ollaan niinku yhden kalan varassa. Ois me ehkä nyt saat vaan semmonen jackpottikalaa. Eli tuurilla kuuli puolen kilon kalaa. Näyttää kyllä tosi heikolle tämä, voi saakeli. Mä nyt menen riskillä tähän, tää ei nyt tässä mikään riski on, mutta menen nyt kauemmaksi. Menee tuossa aikaa joku pilkkiä puolitoista minuuttia noin, pari minuuttia. Näköjään oli sitten virre tullut tänne saarelle. Mutta tässä on nyt hyvä paikka, saattaa käydä vielä. Mäihät. Ja nyt on kalaa kiinni, mutta ei se tartu. Joku pikkusinti tuolla. Annais yksi kala, että mä pääsin neljänneksi. Nyt on niinku voitto karannut, ellei mä saa oikeasti kunnon mörkköä. No, tämä on tavallaan hyvä homma, nyt pysyy tilanne tiukkana. Ja neljä ja kaksi mappia ei ole kädessä, niin... On se tavallaan hyvä, mutta kyllä mä tulisin aina voittaa nämä mapit. Kaikesta huolimatta, nyt on kalaa, mutta se on niin pieni, että... Joo, ei tarvi sanoa edes. Nyt on minuutti 40 aikaa, me pitää just lähteä rantaan, jos halutaan tulossa varmistettua. Ja sieltäkö ei. Me lähettävä ranta. Ai, mikä katastrofi. Teitäkö tää välimatkaa muistaa, mutta pakko ottaa vähän varman päälle. Teidän varataan tulosta menettää kyllä ainakaan. Kyllähän se vähän meinaa naurattaa, mutta ei naurata onneksi. Niin kuin tuolla näette, mummo, joka ei pysty juoksemaan, hävittiin semmoselle. Kaikko konttaa täällä, tai melkein konttaa. Tuolla nilkuttaa niinku hame päällä. Hävittiin semmoselle pilkkikisaa. Niin joo, ei tarvi enempää kertoa, miten tämä meni.
Jani istu, mutta ei pilki ees. Eikö se oli kyykyssä se oli jaa. Se paskala tuossa oikeesti. Miksi se peli tulee niinku tommosen slaavikyykkyyn? Ei mä oon Jani auton sisällä. Sellaista, mutta katsotaan nyt mikä loppu tuossa. Tässä nyt jäi vähän aikaa, se voi mennä tuon reijälle pilkille, mutta... Nyt on tommosen niinku Petteri, eli Teemun pojan avantoon, kun ei luta yhtään. Sen tavoite ei saa tässä kaloja. Ja tulos on me tiedettä, että ei olekaan voitettu. Ei seitsemäs, ei saamari. 500 grammaa jäätiin Fleetarille. Kuka ei sanonut kovin hyvää tulosta? Sanottakoon suoraan, mutta... Mikä on tilanne? Vielä ollaan kädessä. Okei. Näköjään tämä kävikin sitten, näköjään taisi kasvaa tuo ero vaan. Koska viime mapin niinku... Eka mapin... Nyt niinku voittajat jäi viimeiseksi. Nyt sitten tavallaan kävi tuuri tässä. Mentti itse niinku puihin, mutta silti ero kasvoi. Koska tuo kokonaispaino ratkaisi nyt kuitenkin taas, joo. Ei se mitään, ensi kerran sitten vain särkikalaa. Tämä on mielenkiintoinen tämä. Ja mikä on sitten tämän legendaarinen kaikki lajit. Mutta joo, kiitoksia palauttaa. Se on hyvää yötä ja pusi pusi hali hali.